Jumala on läsnä kaikkialla, mutta me tiedostamme hänen läsnäolonsa parhaiten sellaisissa paikoissa, joissa on rauhallista ja kaunista. Ohjaan hiljaisuuden joogan kehollisen rukouksen Henki armon tuoja Somerniemen kirkossa. Ensimmäisellä kierroksella tehdään liikkeet ja opetellaan niiden merkitykset. Vuoriasennossa tuodaan kämmenet yhteen rintakehän edessä. Kiitollisuusasentoon. Pieni kumarrus ja keskittyminen sydämen alueelle. Levollinen läsnäolo. Mieli saa hiljentyä. Kohotetaan kädet, kasvot ja sydänalue ylöspäin. Luojan puoleen avautuminen. Suoristetaan selkä. Lasketaan kädet sivukautta alas. Ja kumarrutaan selkä pyöreänä kohti maata. Polvet saa hiukan koukistua, käsivarret, niska ja pää rentoutua täysin kohti maata. Luojan ja koko luomakunnan kunnioitus. Nostan rauhallisesti selkä pyöreänä ylös, tuodaan kämmenet kiitollisuusasentoon. Läsnäolo juuri nyt. Astutaan oikealla jalalla pitkä askel taakse, koukistetaan etumainen jalka. Tuodaan kämmenet eteen. Kämmenet ylöspäin. Otetaan vastaan. Nostetaan kädet ylös. Saadaan voimaa ja rohkeutta. Astutaan jalka takaisin eteen ja tuodaan samalla kädet kiitollisuusasentoon. Sisäinen rauha. Astutaan sitten vasemmalla jalalla pitkä askel taakse. Koukistetaan etumainen jalka. Ojennetaan kädet eteen, kämmenet ylöspäin. Otetaan vastaan. Nostetaan kädet ylös. Saadaan voimaa ja rohkeutta. Astutaan jalka takaisin eteen ja tuodaan kädet kiitollisuusasentoon. Läsnäolo juuri nyt. Kädet laskeutuvat. Hetki hiljaisuudessa. Toinen kierros ja hengityksen tiedostaminen. Kiitollisuusasento. Keskitytään levolliseen hengitykseen. Kohotetaan kädet, kasvot ja sydänaluetta ylöspäin. Luojan puoleen avautuminen. Syvä eteen taivutus. Luojan ja koko luomakunnan kunnioitus. Nostan vuoriasentoon, kädet kiitollisuusasentoon. Läsnäolo juuri nyt. Oikealla jalalla pitkä askel taakse. Etumainen jalka koukistuu. Kädet eteen, kämmenet ylöspäin. Otetaan vastaan. Nostetaan kädet ylös, saadaan voimaa ja rohkeutta. Astutaan eteen, kädet kiitollisuusasentoon. Sisäinen rauha. Vasemmalla jalalla pitkä askel taakse. Koukistetaan etumainen jalka. Tuodaan kädet eteen, kämmenet ylöspäin. Otetaan vastaan. Nostetaan kädet ylös. Saadaan voimaa ja rohkeutta. Astutaan eteen ja tuodaan kädet kiitollisuusasentoon. Läsnäolo juuri nyt. Kädet laskeutuvat hetki hiljaisuudessa. Kolmas kierros, jossa rukoukseen tulee sanat virrestä 119. Henki, armon tuoja. Lohdutuksen suoja. Asun luonani. Rakkauden tulta. Uutta voimaa sulta. Pyydän sieluuni. Anna voimaa voimastasi. Rauhaa läsnäolostasi.
Aamen.